Kielitieteen päivätkin ovat jo huhtikuussa, vaikka ne ainakin parina edellisvuonna ovat olleet toukokuussa. Mäkäläinen järjestelytoimikunta kuitenkin katsoi, että tämä viikonvaihtoehto sopii ajan. Ja näyttää siltä, että hyvin monille tämä on sopii. Kutsun vieraan. Olen nimittäin mielikuutuksessani kutsunut tänne vieraiksi todella vanhoja suomalaisia kielitieteilijöitä. Niin kuin tiedätte, kielitieteen päivien tarkoitus on se, että eri ikäpolvet kohtaavat toisensa. Äsken päivien presidentti toivotti erityisesti tervetulleeksi kaukovieraan kaltaisilta mailta. Mielikuutuksessani toivotan tänne tervetulleeksi ajassa hyvin kaukaa tulleita vieraita, nimittäin aina 1600-luvulta asti. Näen tässä eturivissä kutsuvieraina muun muassa kaksi kirkonmiestä, Petreuksen ja Martiniuksen. Muun muassa kaikki ne seuraavat asiat, jotka nyt esitän, ovat siis ensimmäisen Suomen kieliopin ensimmäiseltä sivulta. Tästä kysymyksestä alkaa siis suomalainen kielitiede. Tausta tälle esitelmälle on se työ, mitä olemme tehneet aika monen vuoden ajan Helsingin yliopiston tietokoneilmistotutkimusyksikössä. Ja ennen kuin mä kaivan tähän aiheeseen, niin mä sanon muutaman sanan taustaksi tälle, koska tämä on oikeastaan yksi pala semmoisesta aika laajasta kokonaisuudesta, jossa on monta muutakin palaa. Ja nyt kokonaistarkoitus tässä projektissa on, minä voin antaa nyt jo semmoisen tarkoituksen, että mä liikun täällä ja käytän. Kokonaistavoite tässä projektissa on laatia yksittäisistä kielistä riippumaton syntaktinen analyysijärjestelmä. On hyvin runsaasti tämmöisiä yrityksiä ja yksikään niistä ei ole, jos sanon, tuottanut kovin uskottavaa tulosta. Jos mainitaan muutamia tällaisia, niin sanotaan nyt ehkä kaikkein eniten kiinnostusta herättäneet viime vuosilta ovat ne jäsentäjät, jotka rakentuvat leksikaalis-funktionaalisen kieliopin ympärille LFG, siis joka on yksi transformaatiokieliopin edelleen kehitelmä pioneereina ennen kaikkea Dresmannen. Toinen on lyhennettynä GPSG, eli Generalized Phrase Structure Grammar. Päätähtönään Gerald Gastain. Siitäkin on tehty oikeastaan useitakin jäseniä, ja yksikään niistä ei toimi kunnolla. On lähdetty liiankin idealisoidusta lauseen käsitteestä. Puhutaan normaalisti yksinkertaisesta lauseesta, annetaan sääntöjä, ja nimenomaan yksinkertaisesta täydellisestä. Annetaan sääntöjä sen syntaksille, mutta sanotaan hyvin vähän sellaisista, jos ollenkaan mitään, sellaisista rakenteista, jotka eivät ole yksinkertaisia täysimuotoisia lauseita. Siinä on tietysti neljä kulttuuria. Se on neljä tärkeitä kulttuuria. Intian kielitiede on käytännössä sama kuin paininen kirjoitti, joka siis mun kuvinan olossa on siis semi-aksemaattinen systeemi, joka koostuu kolmesta eri sääntötyypeistä. Siis ensin annetaan merkitykselle abstraktin muodon. Olen näitä aikaisemmin termiä merkityssääntö, minun parempi on expression rule, siis ilmoitussääntö. Siis lähtökohta on tapahtuma, jossa on tiettyä osallistujia. Ja näillä annetaan sitten, siis ne on sellaisia kategorioita, niillä annetaan sitten aktiivisesti muotoja. Sitten on kombinaatiosäännöt, jotka siis painavat nämä aktiivisesti kylkevät ne toisivat käytöksessä. Sitten on yksityisäännöt, jotka tuottavat asteita usein parin kymmenen vaiheen kautta. Tuottavat konkretimuodoksi, muuttavat astetta abstraktimuodoksi konkretiiksi. Tämä semanttinen taso on hyvin sama kuin useakirjoitissa, siis hyvin samanlainen. Ja selvitetään joka suffitsin kohdalla sen merkityksen. Toinen mahdollisuus on selvittää ensiksi derivatiiviset merkitykset, eli siis ne merkitykset, joita ilmaistaan nimenomaan derivatiivisin keinoin, josta esimerkiksi Manno-Koski ja varmasti useat muutkin ovat käyttäneet nimitystä leksikaalinen derivaatio. Verbiin liittyvien nominien roolien ilmaiseminen johtamisen keinoin, esimerkiksi painaa, painoa, painottaa, painottaa, painottaa. Oman tutkimusaineistoni regnatatiiviverpeistä, jotka on siis poimittu murteista ja joita on yhteensä noin 4500. Yli 3/3 kuuluu juuri tähän tyyppiin. Näiden verkkien derivointi on joka suhteessa hyvin säännöllistä. Esimerkiksi kannan ja johtimen liittymä on aina morfofonologisesti säännönmukainen. Siinä vartalomukaali katoaa johtimen edellä. Deskriptiivisista sanomatavoitteisista sanoista on jaksettu käydä kiistaa vuosikymmeniä, todennäköisesti vuosisatoja, ellei peräti vuosituhannissa. No väitteitä sitten. Väitteitä, joita olen koonnut, joiden takana en välttämättä itse seiso. Mutta katsotaanpa, miten oma aineistoni ja nämä väitteet sitten sopivat toisiinsa. Suhdetaustaa millään tavalla, onko siellä havaittavissa? Kyllä siinä on aivan selvä ero. Aivan selvä ero, mutta kun ryhmät eivät enää ole niin helposti erotettavia, niin en tällaista vaatinut. Itäsuomalaisena minulla on suuri ilo ilmoittaa, että itäsuomalaiset selviytyivät tästä testistä paljon vaivattomammin kuin länsisuomalaiset. Siinä on siis hyvin suuri ero. Mutta jatkaisin vielä tästä, mitä Ilmeli Pähkönen kysyi. Miten on Itämeren suomalaisissa kielissä? Onko siellä tätä ilmiötä? Ja jos vielä laajentaa kysymystä, niin onko muualla maailmalla tällaista ilmiötä? Niin, tuossa toi mieleen, että olisiko tuossa tutkittava vähän laajemmin kuin noita sanoja, että kun siinä tuntuu olevan aika vapaassa vaihtelussa osaa, niin ehkä eri tekstiyhteyksissä voidaan käyttää sitten muista syistä kuin pelkästään tämän perusmerkityksen eron vuoksi eri sanoja, lumi suhisee, ukko urisee. Tähän joukkoon kuuluvat englantilaiset ranskeiden käännöstä merkityslaita. Mitä olen käsitellyt muodossa syksylukarin permanentiksi kongressissa esitellyt, jota on julkaistu saamassa. Esitykseni otsikkoon sisältyvä hokema ei voi olla totta. On mitä ilmeisimmin tullut muotiin siksi, että Englannissa on tapana huudata hahviivu. Ilmausta käytetään, kuten arvoisat läsnäolijat hyvin tuntevat, yleisenä reaktiona keskustelukumppanin esittämään yllättävään, tavallisesti riemastuttavaan, mutta toisinaan myös ikävään kieltä. Siitä sama täällä ilmaistusta. On kuullut ihan suomenkielisessä ympäristössä, että suomalaiset sanoo sen ruotsiksi, sama ääni. Niin, jos jopa suomalaiset sanoo sen ruotsiksi, vaikka ne ei muuten koskaan ruotsia, niin eikö se voi sitten olla tullut enemmän ruotsiakin enää? Erittäin mielenkiintoinen kysymys. Minä tuolta epäilin myös itse, että ruotsissa sanotaan sama ääni. Mulla on aina vahva mielikuvatta olen sitä kuullut ruotsissa käyttänyt. Mutta sanakirjoista sitä aina löytyy. Ja hiljattain yhdessä näitä kielikeskuksen johtajalta Walter Mäkelältä tätä asiaa kysyin, ja hän ei kyllä tuntunut, hän kyllä tunsi enemmän. Olisiko sivistystä ruotsia, mutta... Tietoyhteiskunnassa sanakirjojen korpuksena voi myös olla tietokoneella olevat korpukset, jotka sanakirjatekijä sitten analysoi analysoi ja valitsee niistä esimerkit, jotka hänen työn alla sopivan teokseensa sopivat. Esimerkki on tästä sanakielen korpuksesta, siinä menee teksti näin, se on sellainen A4 liuska, ja siinä sitten tämä sama sana toistuu aina samasta paikasta, ja sinun teksti menee täällä, ja sen sanakirjan tekijä sitten analysoi. Palatakseni takaisin itse esimerkin rakenteeseen, vastineiden kontekstina voi olla sitaatti, lause tai syntagma. Nämä ovat yleisesti leksikografiaa käsittelevässä kirjallisuudessa käytettyjä termejä, enkä tässä yhteydessä pohdi sen perusteellisemmin, mikä niiden määrittely olisi niin lingvistiseltä kannalta, vaan pidän niitä itsestäänselvyyksenä, että ne on nyt näitä leksikografia termejä, ne on tällaisia. Kaunokirjallinen teksti on myös kommunikaatiota. Sillä on lähettäjä, kuin millä tahansa viestillä. Tämä kaunokirjallinen kommunikaatio on luonnollisesti erilaista kuin puhuttu, normaalisuudinen kommunikaatio. Se on niinkään erilaista kuin sanomalehti ja artikkelin, mainoksen ja niin edelleen kommunikaatiotapahtumaan. Yritän nyt karakterisoida sitä. Tässä kommunikaatiossa on ainakin kolme eri tasoa. Esimerkiksi radio- ja televisiotoimittajat joutuvat työssään tuottamaan näitä vieraskielisiä sanoja ja siinä yhteydessä sitten ratkaisemaan, millä tavalla näitä tuotetaan. Aikaisemmassa yhteydessä parissa vuotta sitten olen tarkastelleet vieraskielisten sanojen ääntämisestä annettuja oppeita ja todenneet ne puutteellisiksi. Näiden ohjeiden mukaan vieraskieliset sanat äänetään joko yksi lähtökielen mukaan, mikä on mahdottomuus, koska kukaan ei voi osata kaikkia niitä kieliä, joista vieraskielisiä sanoja suomeen tulee. 2. Lievästi suomeen mukauttaen, mikä on ongelmaista, koska ei anneta ohjeita siitä, että millä tavalla suomeen mukautetaan, missä suhteessa, mikä äänteeseen kohtaan liittyy. Tai 3. Sitten ne annetaan kirjoitusasuusta mukaan. Mutta toisaalta kirjaimilla ja kirjainyhdistelmillä ei välttämättä ole mitään vakiintuneita ääntämiskonventioita suomenkielessä. Tuloksia sellaista tutkimuksesta, jota olen tehnyt uutisista ja siitä, että miten uutinen yleensä ymmärretään. Ja sitten tämän tutkimuksen päätteeksi mä olen pyrkinyt löytämään toisenlaisen kirjoitustavan uutisiin ja sitten sen kokeen, jossa on kuitenkin kahden erilaisen eri tavalla kirjoitettu ymmärrettävyyttä. Esimerkiksi uutinen kirjoitetaan eri tavalla kuin mainos ja mainos kirjoitetaan eri tavalla kuin vaikka tietosanakirjassa sitä samaa asiaa koskeva pätkä. Mutta sitten tässä ymmärrettävyydessä kyllä oli se mielenkiintoisin kokemus se, että miten eri tavalla sitten ihmiset ihan samat uutiset ymmärsi lähtien liikkeelle omista poliittisista tai muista taustoistaan. Ja kun ajattelee sitä, että yritettiin tehdä mahdollisimman, niin Suomen tietotoimistossa pyritään tämmöiseen mahdollisimman neutraaliin uutiseen, siis sen sisällön osalta. Ja silti saattoi sitten saada puhelinsoittoja, jossa sanottiin, että miksi te väritätte maailman sen tai tämän väriseksi. Mitä tulee siihen, että mä oon nimenomaan kiinnostunut tematiikasta ja tekstin vaikeustasosta tai tekstin ymmärrettävyydestä, niin se juontaa juurensa siihen, että mä aikaisempien teematutkimusten yhteydessä havaitsin, että teemalla on monenlaista tuommoista oirearvoa. Esimerkiksi temaattiset elementit kertovat paljon tekstityypistä tai tekstilajista. Kyllä hyvin vaikeaa ja ilmeisesti on tarpeellista ryhtyä jotenkin kokoamaan yhteen näitä kielitieteen päiviä, mitä täällä on tapahtunut, mitä täällä on tehty. Suurin tämä vaikutus johtuu siitä, että oikeastaan olen ollut tuolla täällä mukana vain tänään ja selänkin vain osaan aikaa, kun olen ollut tuolla Helsingissä turvaamassa teidän kaikkien olemassa oleva maanpuolustuskursseilla ja olen päässyt sunnuntain lomalle sieltä. En valitettavasti voinut olla paikalla. 13 vuoden takaisin ensimmäiset Jyväskylässä järjestetyt kielitieteen päivät. Nimittäin silloin me teimme semmoisen mullistavan tempun täällä Jyväskylässä. Me järjestimme kielitieteen päivät sen sijaan, että olisimme järjestäneet syntaksin ja semantiikan päivät, jollaisina näitä oli siihen asti 3 kertaa järjestetty.